hyvää huomenta läntisestä Tampasta. Selvittiin perjantain 13. Mulla jäi siis mun kaikki vaihtovaatteet ja kamaa kotia. Insuliinit on mukana, piikit on mukana, joten eipä tässä. Vähän tällä selviää. Atte, mikä on meininki? Ihan hyvä. Jos meiltä irtoo keulavisiiri, niin tuo meren vesi pääsee tuonne autokannelle ja kaataa laivan hupsista keikkaa. Joo, ei muuta kuin lähdetään vaan laivalle sitten. Lähdetään laivalle. Luonnollista matkaa. Sellaisen 3 tunnin päästä about ollaan niin sellaisessa lähtöviivalla. Lähtöpisteessä. Tänään varmaan 12 tunnin ajot ees. Ja Tallinnassa. Kato. Mitä on tuon amerikkalainen auto? Ei tarvitse. Atte osti meille pötkyn makkaraa. Jes, kiitoksia oikein paljon. Tää on latvialainen herkku. Syvä illaistioissa joku tarha juuri. Vähän sitä haukkuja kerron mielipide, eli MP. Ai että miten hyvää. Jos pitäis antaa Atte arvosana 0-75, niin paljon antaisit arvosanasta tulee makkaralle? 76. Oi hitto, ei vahva. Joo, ei tosi tosi vahva. Mennään pikkusen asteikon yli. Satteessa ja ukkosmyräkässä. Me lähdetään seuraavaksi tohon suuntaan. Ja meidän tavoite on tänään päästä Luukirkolle ehkä. Kato. Let's check this out. Luukirkko, se meidän takana. Se saattaa olla tänään kiinni. Joo. Tää tekstissäkin lukee, että tänne ympäri, auki ympäri vuoden, mutta kiinni maanantaisin. Nyt on maanantai. Katsotaan, miten tää lutviutuu tästä. Pääsisikö me puhumalla sisään ja rahalla? Tuossa luki tuossa kyltissä, se on 30,000 ihmisen luut. Mä en tiedä, Wikipediassa luki kyllä 3,000. Siinä on Kaplika Jastik. Siellä muuten on ihan paljon pääkallu. Kattokaa. Tosiaan käytiin pyörähtää tuolla kylillä jo. Tää oli tänään kiinni tää paikka. Ja nyt tuolta sisältä tuli tuota Luukirkon sisältä tuli nunna. Ulos, ihan, ei oo vitsi, tää oli oikeesti nunna. Ei oo Sami Järvi. Ja me ilmeisesti saatetaan päästä tuonne nyt sisälle, kun me maksetaan lippu, mikä maksaa joku 25 senttiä per naama. Tuolla ei myöskään saa kuvata, eikä sen saa vielä koiria. Ja nyt Atte menee sinne ja mulla on kamera kädessä. Se meni niin, että siellä kellarissa, eli siinä on 3000 ihmisen pääkallot siinä tilassa, missä me oltiin, mutta siinä kellarissa on 22,000 ihmisen luut. Eli siellä on niinku melkein, jos sä lähtet lukemaan 30,000 yhteensä kaiken kaikkiaan, mutta siis yli 20,000 niinku vainajaa on tuossa rakennuksessa. Et siellä vois kuvitella, että on vähän ahasta. Nyt lähdetään Brynöön. Nyt ollaan tsekeissä. Ei jos tuutte Brunoa, tulkaa normiautolla. Suosittelen. Sama kuin Keiranger talvella. En suosittele. Nyt lähdetään katsomaan Spielbergin linnaa. Thank you.
Mä en vielä ymmärtänyt, mistä tuo kuuluu tuo. Siinä on ne pikkukellot, mitkä soi äsken. Olemme Aten kanssa jälleen linnassa. Hello. Hello. Linnassa ollaan. Moikka, moikka. Nyt ei ole vaan Turun linnassa tällä kertaa. No niin. Sama on se. Mä oon se. Pääsikö tosta vieläkin ylemmäs? Kyllä. Tässä kyllä ikkunat vaan laittaa kiinni. Yleensä kun ihmiset kiertää Eurooppaa, niin ne tekee tämmösiä niinku makutestejä kuin kaljasta. Mä tein nyt vissystä ja mä voin sanoa, että tää ratchekki, eli Pramenita Boda, menee ihan kärkeen. Vissystä tällä reissulla. Ihan voisin sanoa näin. Se oli kyllä helvetin hyvä. Mukava, sopiva suolainen. Älyttömän kylmää. Tää kylmyys tekee kyllä tästä tosiaan. Tää on niin kylmää. Mä annan teille täydet pisteet. 5/5. Tämä on tämän linnan oma tämmönen valsjuu. Eli Spielberg 10. Spielberg 10 on paljon näin kyseessä. Ei lähde hyvä haastella. Oliko ensi kurasu muut? Ensi purasu on hieman vahva, tukevahko ja maltainen. Paljon annat arvosanaksi 0-5? Arvosana tämmille ihan 9+. Me mennään tänään Itävallan läpi Saksaan parhaimmassa tapauksessa. Eli vuoria on luvassa sitten myöhemmin. Ja paljon noita rekkoja, mitä tässä vierellä menee. Pisi kivet. Itävalta. Aurinko lasit päässä siellä varjoissa. Hito on lurkki oikeesti. Hei, tuu pois sitä varjoista. Oota. Noniin. No, tultiin niin jyrkkä mäki alas. Siis nää hohkaa aivan älytöntä lämpöä. Kattokas tää. Löylyä. Mennään vähän kissa kuiskailemaan. Niin. Tuletko käymään täällä, tutko? No, sieltä se tuli tänne. Maailman levottomia häntä tällä katilla. No. Mitä sä touhuilet? Hei, katti. Ihana. Nyt vaan puskaamme tälle. Sitten vaikka nuori kissa. Is a house of it was where Hitler's house, what it used to look like when he began renting it in 1928. Kohta mennään jyrkkää tietä ylös. Ingen sama loha. Hei, on ketolainen. Tuossa. Sinne mennään. Sain juuri tiedon karvarouskuni. Karvatatti. Herkkunappi. Karvarousku. Mäntyharju. Punkaharju. Karju. Karju. Sikaharju. Jakorasia. Riemurasia. Lederhasselihin. Suora nahkahousu. Suora Führeriin tuli tieto. Nyt tuli tieto Führeriin. Joo. Hissu Hietalahteen. Jere Karanlahteen. Sain juuri tiedon vetoakselini. Kotkan pesälle. Tää aika jyrkkää. Vitsi, on ihan sairaan kaunista. Siis voi olla. Mikko hermo sille on? Mun äiti olisi silmät kiinni tässä. Se olisi silmät kiinni tässä. Mm-hmm.
Hitlerin kesämökillä tällä hetkellä. Aikamoista faktaa on nyt pöytään tässä. Silloin kun Hitler oli vallassa, niin Eva Braunista ei kansa tiennyt yhtään mitään. Eli se propagandakoneisto piti sen Eva Braunin piilossa. Ja Eva Braun asui sitten täällä hyvin pitkälti. Vaan sitten kun sota loppui, niin kansalle selvisi, että Hitlerillä oli vaimo ja että se oli naimisissa. Niin ihan tämmössä kivassa paikassa. Täällä se sitten susikoira Roitten kanssa käveli. Nautti näistä vuorimaisemista. Tosiaan tuossa alhaalla on bunkkeriverkosto, mikä oli 6 kilometriä pitkä. Ja ne on kaikki linkitetty toisiinsa, että Göring pääsi omalta kämpältään Hitlerin kämpälle ja niin edespäin. Ne on kaikki rakennettu prosentti alamäkeen silleen, että jos joku yrittää täyttää sen vedellä, se vesi valuu pois. Ja ne sai sähkön sinne bunkkeriin tuolla alla olevalta kylältä. Ja natsit pelkäs, että jos ne pommittaa sen kylän, niin sähköt loppuu. Niin ne osti sukellusveneiden dieselmoottoreita sinne bunkkeriin. Ja sitten ne sai siitä sähköä, jos ne ei olisi tapahtunut. Eli niillä oli kaikki ilmastoinnit ja kaikki siellä ruokaa. Ne oli rakentamassa jopa autotietä sinne vuoren sisään, mistä pääsee ajaa karkuun Itävallan puolelle tai Saksan puolelle vuoren läpi. Eli pakoreitit oli suunniteltu. Siinä on Hitukka rantatuoleella, eli tossa, noin, se äijä on istunut. Voiko tästä Atte aistia semmoista pahaa energiaa, kun käy? Mun mielestä ihan oikeesti, siis niinku tässä näin. Eli tässä eessä näette juna-aseman. Ja aikoinaan kun Hitler tuli tuohon junalla, niin sillä oli oma platformi tuossa. Ja nykyään sen tilalla on Watz-niminen ravintola. Ja nyt mennään sisään! Hitlerin mökin jälkeen niin on ihan hyvä vetää sitä tällaista. Siis ihan älyttömän trooppinen maku. Tosi hyvä. On. Tuohon se Hitukka tuli junalla ja tosta se marssi sitten sinne omalle autolle. Elikkä se just minkä se ravintola missä me oltiin, niin sen läpi. Sinne livahti 95 euroa.